Tämän toisen helluntain jälkeisen sunnuntain vlogisaarna on hieman erityyppinen. Luen teille kyllä päivän evankeliumitekstin, mutta en ole mitenkään valmistellut tätä saarnaa, jonka teille aion puhua, vaan haluan, että tämän päivän tekstistä nousevat ajatukset tulevat niin sanotusti extempore, eli puhun mitä sylki suuhun tuo. Jeesus puhui tämän vertauksen. Oli rikas mies. Hänen vaatteensa olivat purppuraa ja hienointa pellavaa, ja päivästä päivään hänen elämänsä oli pelkkää ylellisyyttä ja juhlaa. Mutta hänen porttinsa pielessä virui köyhä Lasarus, täynnä paiseita. Köyhä olisi nälkäänsä halunnut syödä niitä ruokapaloja, joita rikkaan pöydältä putoili. Koiratkin tulivat siihen ja nuolivat hänen paiseitaan. Sitten köyhä kuoli ja enkelit veivät hänet Abrahamin huomaan. Rikaskin kuoli ja hänet haudattiin. Kun hän tunnellan tuskissa kohotti katseensa, hän näki kaukana Abrahamin ja Lasaruksen hänen rintaansa vasten. Silloin hän huusi, Isä Abraham, armahda minua. Lähetä Lasarus tänne, että hän kastaisi sormenpäänsä veteen ja vilvoittaisi kieltäni. Näissä liekeissä on kauhea olla. Mutta Abraham sanoi, muista poikani, että sinä sait eläessäsi hyvän osan, Lasarus huonon. Nyt hän saa täällä vaivoihinsa lohdun, mutta sinä saat kärsiä tuskaa. Sitä paitsi meidän välillämme on syvä, ylitsepääsemätön kuilu, niin ettei täältä kukaan voi tulla teidän luoksenne, vaikka tahtoisikin, eikä sieltä pääse kukaan kuilun yli meidän puolellemme. Rikas mies sanoi, Isä, minä pyydän, lähetä hänet sitten vanhempieni taloon. Minulla on 5 veljeä. Hänen pitäisi varoittaa heitä, etteivät hekin joutuisi tähän kärsimyksen paikkaan. Abraham vastasi, heillä on Mooses ja profeetat. Kuulkoot heitä. Ei, isä Abraham, mies sanoi, mutta jos kuolleiden joukosta menisi joku heidän luokseen, he kääntyisivät. Mutta Abraham sanoi, jos he eivät kuuntele Moosesta ja profeettoja, ei heitä saada uskomaan, vaikka joku nousisi kuolleista. On realiteetti, että tämän päivänkin maailmassa on rikkaita ja on köyhiä. Ja rikkaat valitettavasti joskus unohtavat vastuunsa ja velvollisuutensa ja keskittyvät vain oman edun tavoitteluun. Ja se mielestäni yhdistää tämän päivän evankeliumitekstiä ja tämän päivän maailmaa, koska pidän tässä tekstissä, että se herättää puhuttelemaan elämän katoavaisuudella. Me emme koskaan voi tietää, milloin viime hetki tulee, ja siitä syystä meidän pitäisi elää niin, että keräisimme aarteita tuon puoleiseen, emme tämän puoleiseen. Nämä aarteet voimme hoitaa sillä tavoin,
että toimimme kristillisesti, autamme muita ihmisiä, autamme köyhiä, autamme niitä, jotka hätää kärsivät, ja autamme myös niitä, jotka eivät osaa itse ilmaista hätäänsä. Oletteko koskaan hoitaneet jonkun läheisen kuolinpesää? Itse olen päässyt tähän tilanteeseen jo tässä ihan viime aikoina, en niin kuin pesän selvittäjänä, mutta perillisenä. Ja olen kiinnittänyt huomiota siihen, miten paljon me ihmiset voimme kerätä tavaraa elämämme aikana. Mutta mitä ne tavarat oikeastaan auttavat siinä vaiheessa, kun viime hetki tulee? Niitä ei voi ottaa toiseen maailmaan, siihen minne olemme tämän elämän jälkeen menossa, vaan ne jäävät tänne perillisille. Ja loppujen lopuksi, kun taivasten valtakuntaan menemme, ei niistä ole mitään hyötyä. Siksi meidän tulisi toimia, olimme sitten rikkaita tai köyhiä, sillä tavoin, että pääsisimme taivasten valtakuntaan. Päivän evankeliumissa puhutaan myös siitä, miten helvetin ja taivasten valtakunnan välillä on iso kuilu. Tämä kuilu tuo mieleen ne rajat, mitä tämänkin päivän maailmassa rakennamme ihmisten välille. On esimerkiksi tuolla Välimeren alueella rakenteilla raja-aitoja, jotka on rakennettu niin, että kaikkein hädänalaisimmat turvapaikanhakijat eivät pääsisi tulemaan muualle kuin tietylle alueelle. Ja Israelissa on rakennettu raja-aitoja, jotta israelilaiset ja palestiinalaiset eivät pääsisi samoille alueille, vaan palestiinalaiset on haluttu pitää tietyllä alueella. Tällainen ajattelu ei ole kuitenkaan sellainen, mikä loppujen lopuksi auttaa meitä ihmisiä. Kaikkein pahimmat ihmiset pääsevät rajojen yli, oli niitä olemassa tai ei. Ja ajattelenkin sillä tavoin, että meidän ihmisenä ja erityisesti meidän kristittyinä pitäisi hoitaa asia niin, että maailmassa ei olisi rajoja, vaan voisimme toimia yhtenä ihmiskuntana niin, että tämä maailma paranisi siitä. Tampereen piispa tämän päivän saarnassaan puhui siitä, kuinka nämä raja-aidat ovat kuin uuden ajan rautaesirippuja. Niille, jotka eivät asiasta vielä ole tietoisia, niin rautaesirippu oli 80-luvulle saakka ajatus siitä, että on olemassa kaksi maailmaa. Loppujen lopuksi tämäkin raja murtui, mikä on hyvä asia. Ja haluankin ajatella, että se on yksi askel kohti yhdistyvää maailmaa. Kristus itse haluaa, että toimimme niin,
että autamme kaikkein hädänalaisimpia, autamme niitä, jotka apua tarvitsevat. Hän itse sanoo, että autuaita ovat ne, jotka auttavat toisia. Autuaita ovat hengessään köyhät, sillä he saavat avun. Toimikaamme niin, että emme rakentaisi rajoja, ja toimikaamme niin, että autamme toinen toistamme ja autamme erityisesti niitä, jotka autamme niitä, jotka tarvitsevat apua ja ovat kaikkein hädänalaisimpia. Aamen.